tuota omituinen. Kaikki on ollut silleen, kun on tässä taivallut tuo naula helmassa. Ja sitten kaikki mitä mä oon nyt niin taivannut tässä näissä videoilla on ollut helpolla otteella. Mut tää tuntuu, että ei. Mitä siellä on? Mä oon pakko ottaa tuolta toi harja ja nostusriippuuta. Putsata vähän. Toivottavasti tää mopoääni ei tullut paljon tää tästä, jos menee mopoa. Katsotaan mitä löytyy. Isoin ala mitä on löytynyt. Ei. No. Mä tota hajotan pieniä paloja. Huomenna taas toulua. Mitä ei taas sitä? Huomenna toulua. Tossa. Mä olin tetissä, niin huomenna pitää sitä toulua. Onni saatana. Mitä sitä on tullut? Sitten hyvä asetelma. Olit. No niin. Hyvä kautta. Tuoppa johon. Jäljelleen. Jäljellästi. Eli ei saa tehdä sitä hilveitä matkuu, vaan se jää eteen sille alueen. Rajaa näin. Sitten näytän. Tälleen sille alueen. Sen saa sen montun, kun aikaa tälleen. Asetetaan. Tuota hyvä tommosen. Tommosen, niin sitten saa tota tuohon tuoppaan. Sieltä tää noin, niin sitten vahtuu vaan, ettei tuu hirveetä ja multaa pitää pistää. Mitä mulla ei tää hirveetä tuu. Multaa. Tää on vähän lehtiä, niin pitää taivaa tosta jo tämän ton verran. Ja tota mä en tiedä, että tulee lisää ne metallipalvelut videot. Voi olla, että ei tältä vuodelta enää. Tuolla ei ollut enää mitään. Mä vielä tarvitsen mitään tavoin, ei vaan vaihtaa puut tosta. Niin kuin Tero nähti, niin voi tylmentyä noin. Jää noin. Maat niin ei vaan matu. Jos tulee, niin matu vaan. Okei, tossa ei ole. Hyvä. Kyllä siinä on. Ote, mä jäsen sitä päivää, koska se on niin pieni toppa. Otetaan toi. No. Toi. No ei sitten tota tossa. Tossa ei. Ei. Tossa. Tätä pääsen sopin pointilla. Laitaa teton läpi, joo. Mut ei vetää teistä lapia. Joo, isompi lapia. Piisompi. Siirretään tohon toisen tavalla. Ja se jalusta yli tohon. Tuohon. Toi äsken toppat vielä taivoin. Niin. Katsotaan. Kimpoittelen ennen, että mitään. Täältä ei näytä mitään. Eli ihanpä niin, että peitetään se ja... Joo. Mä en tiedä, onko tää viimeinen tältä... Tältä vuodelta. Tästä on tästä vuodelta viimeinen. No voi laittaa multaa päälle sitten tuota. Voihan tehdä. Tuota saa. Voihan tehdä vähän multa. Niin, en tiedä, tota, mikä menee taas tuota. Taas metallipane. Se selvii sitten joskus. Jos mä jäisin sen tuota. Vielä mä ei pystyy tuota. Tai siis niin. Mä tuota. Noin. Tämmönen tuva tuota. Tätä antaa mitään. Pois. Ja sitten maahan. Ja me nähdään pääpanta ja siirretään päähän. Toi vaihdetaan.
15. 15 näyttää tasolla vaan. Otetaan vähän lähi videoa siitä. Mä saisin päähän tuon valo myös. Joo, laivataan isoa paatua. Ehkä taas, että parempi vaan pitäis tälle. Toi. Tuo. Mitä? Nyt on ihmeellinen. Tuo. Onko? On. Okei, otetaan se tosta. Laitoin pois päätä. Hetkessä ja mennään tottumaan tota. Laitetaan valo toho. Ja sitten noin. Tuota ne pussaa saada. Mitä ihmeellinen. Laitoin pois. Mä tuon vähän lähinnä. Mä voin tuota taitti mitä on löydy, että on löydy niin vielä tuolla. Mitä on sanonut, mutta tommonen, tommonen. Laitetaan tommonen. Oho, jos kieltä. Laitetaan löytöpussiin ja katsotaan siinä lisää. Niin, ja nyt on aihettu päähän. Mutta tossa alueella se on. Heräte. Oho, heräte toi. Tää on molemmat lapiot. Aivan sama. On toi iso vai pieni? Mä vaan päälle. Katsotaan, että se menee päälle. Nyt se meni päälle. Joo. Tää on mennyt, ei oo mitään. Saa tehdä näin. Tuolla. Katsotaan. Tää tastolamppu niin näette vähän paremmin. Ei otsalamppu. Noin. Laitetaan sen. Miten se saisi tuolla? Ei varmaan. Tämä on se piippaa tuosta. Tähän ei ollut vettä. Mä tällin. Otetaan iso pilampi. Saadaan sitä vähän maata pois. Hop, mä laitan tänne valon johon tyyli täällä. Hoppa. Jos se pitää tehdä, niin se sit on täällä. Toi toi. Tuolla. Tuolla se on. Että. Mites? Tuo. Te mietin. Mieti jos se olis etu. Että se olis etu. Hirvenäinen. Ruuvia. Sitten täältä. Ihan täyttä. Ah, sit se on ollut iso, iso möhtäle. Ihan oikeesti. Tää on tää muovi. Tämähän on pois. Se voi olla, että tuolla. Se voi ottaa voin, että no, sitä ei nyt siellä saa edes ottaa tai vain enempää. Voi olla, että nyt on niin pimeetä. Vähän tässä sitten mennään laiveren. Tuo menee tuu. Tuossa tuolla. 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 Tuossa tuolla.
Jaa, mä laitan lampun vähän lähemmäksi, niin se näin. Joo. No niin, nyt te näet sitä paremmin. Katsotaan, kun mä pippoin sen riittää. Toivotaan. Tää riittää, ettei tästä mitään isoa vaikkaa. Päätä saattaa testata näin. Onks tässä päällä? On. Näin hirveetä toppaa ei saanut tehdä tähän. Tää on muuten ihan tämmönen. Tän olemusta on niin, niin me ei halua tehdä hirveä toppaa ei sitten. Mitä tuo muuten sitten tehdä? Vaan pienen lasten. Nauleja, niin tästä aina tuu tätä juntun tuoppa, niin aina tattoo uudestaan. Ja aina on, nyt on tää alue tässä. Entäs päivä, tota taas voi olla vaan piipparoin. Jos toivon niin hirveä tuoppa täisäs, jos tohon taivan, niin taivaan silleen, että mä pysyn peittässä. Palo toho ja homma. Miten näyttelisi mitään palautta tuonne tuolla lampusta? Ja taas pitch. Okei. Voi olla, että en tarvitse tätä lapiota. Toivotaan. Noniin, mä enää etsi metallia tuossa täällä loppuna. Ja sitäkin, mutta on niin pimeetä, että ei tää näe edes tuvata mitään, mutta menee niin, että mä mennään tuonne talliin. Tästä mä menen huomioon ollut bussilla, niin mä en tarvitse tätä työtää huomenna. Tässä mä lähden mitään muuhun tekemään, mutta huomenna tutun Oulusta, niin on vähän valoisempaa ennen, että tulee ihan pimeätä, niin katsotaan vähän näitä alueita. Ja taisin huomenna varmasti tuon. Tai toivottavasti ottaisi vähän enemmän lampuja ja sitten taisi tuonne otsalampu sieltä silleen päähän, niin näyttää näin hyvin, mutta se on vähän paha, jos otsalampu on päässä, että pääpanta, niin se on silleen, ei se paha ole, mutta se on vaan silleen, että ei voi olla molemmat samaan aikaan päällä, mutta joo, mutta me näemme huomenna sitten Touluun, huomisen, ei tuli tätä Toulusta ja nyt metalliin. Katsotaan toi alue tuota, mihin eilen jääkin. Toi alue tuolla nyt on valotaan. Sitten tuo. Sitten tää meidän talo, mun mummin talo. Sitten toi talo tuolla. Löytyy tosi sinne toi talo tuolla. Voi olla, että jätän väliin tuonne. Ihan niin tutti tiedätte. Mä oon tämän jo videon, niin te ootte nähnyt mitä sieltä löytyy. Mutta voi olla, että käyntit tahtoo sen. Mutta sanotaan mitä mulla ei. Mut joo, mä lähden nyt pippaloimaan tuonne vähän nyt valoa, mutta jos ei sieltä tulee viimeitä, niin se ei haittaa sulla sitten. Tuolla on lamppu, jos mulla on ostolamppu, niin saatte nähdä vähän. Niin näette vähän, mut joo. Me meillä on tonne sama paikka, kun mä olin eilen. Noin. Mä oon nyt täällä alueella. Mä tarvitsin vielä valosatteita, että täällä on lappuja nyt tuot. Oli pimeys. Tulee! Siinä näitä on pimeys. Ja sitten tarvitsen tätä lappuja. Viitettele varmaan tuossa. Ottaa lampulla, ei ole teet iä. Mä en oo. Mä en oo syömään ja sitten mä oon syönyt. Mä oon syönyt. Kuulostaa. Mä oon syönyt. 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 Mä oon
toista. Hyvä, koska taas puhutin toista. Viisi. Eli en vielä, mutta toista. Tässä ajassa ehteihin tän alueen tästä, tän alueen tästä ja ton alueen ja rampan autolla. Tätä pitää ehtiä, niin. Sitten kun mä osoinen nyt, mitä mä teen, ja mitä mä en ehtiä. Missä se aine on? Niin voi liitata sen alas, niin se taivu tämmösen tuopan, löysi sen 10 senttisen peittisen tatuesta, se oli tassutti niitä tuesta vielä tassutti, eli antaa aina tattoa, että se voi olla lisää. Mitä? Tuo Tiina on meidän tällä asti. Tässä. Mä tämän tänne päin. Missä kuopassa on, mutta missä siellä on? Sitä ei. Tähän laite ei tehdä. Nyt on vielä tuolla, tällä laitteella on tuomassa. Jos ei se ole, niin on tuolla. Mutta mietipä, jos se olisi naula, niin mä olisin hirveän työn tehnyt. Mutta se aina on. Etä hirveässä taivellyksessä ja sitten on naula. Ei tuolla siellä. Kesäliöitä tein. Nyt levetän tuon syömälle vai itsestään. Mitä mä nyt päivänä? No! Tässä se on uusto. Täällä se piippas. Täällä se piippas. Tuolla. Mutta tämä on se. Toi tonne. Täällä tää on tosta. Mulla on toi myös pääpanta, mikä saa päähän. Sen läpäällä. Niin nyt pystyn myös päästä kuvaan. No. Tästä voi olla päästä. Muistatko vielä, missä mä oon ollut tuolla pihametin tätä? Siellä on paljon esineitä, kun mä en katso nää muuta aloit. Mitä sinä tullut? No. Siellä oli naula. Kisottaa. Siinä se vaan sitten oli. Siinä sanotaan. Tuo on lopussa. Sitten lapio katsotaan. Katsotaan vielä ne lapio pois. Siellä on. Siellä on aika syvemmälle. Syvemmälle ja syvemmälle.
Onko nää tyyto? Niin syö mä näin syvää. Mulla on tummas. Tumppa, että tästä tulee niin paljon sattua. Tää iso tuosta ritaa. Mitä mulla on tuossa? Missä ei ole paljon sitä vimpaista, jos tehdään tuolla hyvää? Ei, nyt on. Paatut taitti pois. Päätä. Ei, kasassa. Ei. Vaan tuvaa tulla vaan päällä. Nähdään päässä. No niin, nyt te näette. Tässä tuvaa tulla vastaan. Tän tuopan. Mitä tätä? Täältä. Täältä. Se valo. Tällä halvalla. Noin se vaan. Sait valoa. Mä en muista, millä mä sain. Tää on hyvä batteri tai toi pas. Lamppu on. Se ei batteri. Se on batterilla tai hyvä lamppu. Se ei oo sähköä. No siinä on batteri tullut, mutta siinä ei oo mitään muuta. Se on jotain pois. Niin mä en paremman valon, niin sitä osaa muuta sitä. Pääsee näitä paremmin näistä löydä. Ja kaikkia. Joo niin. Tätä mä olin päivä vasta. Oli. No. Mäs tota. Mä vietän kaapioon. Siellä on edelleen valtamaa, niin ne löyti 10-senttisen, taas-senttisen, sitten vielä taas-senttisen. Niin. Tää on aina tattoa, että se tuomassa päin. Tysehän nyt tää. Mä toi tonne. Lisä toi lapio. Aina taittaa olla. Täältä. Miten se huutaa, mutta se ei oo siellä. Tää pitää huutaa. Tää sanoo, että siellä on, mutta tää sanoo, että ei. Tää on päällä. Okei. Okay. Otetaan tällä vielä. Tee. Tää vetää. Ei mitään iso luoppa, mutta vetää silleen. Vetää tosta. Vetää. Kottetta. Ei ehkä. Tää on tosta. Vie vielä. Täältä. Tommonen. Se on kivi. Mä saatiin säännöksi. Tuo. Ote. Näette sä te nyt tuon peitän taas. Mitä? Tulee tuon. Miten tommosen? Yö. Tuo. Sitten laitetaan lapiolassa pois ja laitetaan. Tuo. Tää on päällä. Tuohan se on. Naula. Katsotaan tuota. Tää on tuota harjalla. Mä oon aina hammasharja mukaan. Nyt mä löydän sitä niin. Tossa. Mä futsailen nää kaikki, mitä mä oon löytänyt tänään. Sitten vie tuota. Katsotaan paljon. No mä siihen viitteen näin ja sitten mä taas menen syömään ja sanon, että lisää. Tää lisää. Tos toi, tää on päällä, se ei soitu asti, että ruita siellä. Tein. Oho. Ja ei oo tuolla. Ote siitä, sitten tehdään niin. Että tota. Joo, sitten tehdään niin. Että mä laitan ton vähän ton. Niin noin. Ei kyllä. Enemmän ja... Tää tätä tähän. Itse otan tällä laitteen. Missä siellä on? Tätä tää toi pois. Ja tää. Toh, nyt näin. Mä haen tätä. Ojasta se toisella on nähdä. No niin, huolella on nää. Tois laitteet eri. Mä oon pyöntin aina. Ihan vaan vedellä näin.
Oikealla kelaa osaa. Näin vaan. Ja... Tosi. Sitten. Pienet jaholi itse. Ihan vaan, ettei ihan ei pestä, mutta nää jää ulos. On ne. Viimeinen. Lattu. Tää saa tämän mulla pois. Sitten saa jäänyt tohon. Tulee mä jäsen eteen vielä tavoin. Nähdytkö mä sen? Vähän vielä. Taimen. Tätä metalliin tuosta. Tänä luen, että tato vielä ja sit sama on. Ehkä tarpeeksi luottu tätä metallipaletilta. Voi olla, että mä vielä ehkä vähän tottunut. En oo vielä päättänyt. Voi olla, että toi! Ja tuo! Ja sitten loppuu tää video, että mennään ihan kaikkien tappaa. Mä oon jollain videolla, että on nää tullut tonti ihan ja sitten joo, mun aloitellaan tästä. Päälle! Nyt lähdetään piikkiin. Ai ihan hyvä. Palo tohon, näette. Sitten pitää olla. Toi päälle. Teet siitä vähän tuonne. Eteenpäin. Otetaan tällä tiellä. Noniin. Päähän tän. Otetaan tällä. Löytyy. Tällä ei löytynyt. Otetaan. Joo. Tällä ei löytynyt. Mikä se näyttää? On se täällä. Tee. Ei ihme, ettei se. Toi. Ja sitten otetaan toi uusi tuoppaili. Otetaan tosta. Ja saa toi. Mulla on toi lamppu ja... Mä oon tosta tai jotain. Noin! Tuli. Ei. Älä vaan sano, että se on... Mene. Jos ei se olisi tuossa enää, niin mä lopetan. Tähän. Okei, jääpä niin. Laitetaan toi. Nää mulla. Tänne. Ja sitten tätä toi tohon. Mennään tätä uusvaihtoa. Tänne. Tuo paikka. Niin. Valo tuohon. Oho. Näette. Jotain. Tää pää. Ja sitten saa tää tuo. Mikä se ääni kuuluu? Katsotaanpa. Jos otetaan tuolla piippauslaitteella. Tällä vielä uudestaan. Oho, mihin se menee? Niin, tarvitaan se ulos. Tossa, näin vähän maat. Tää.
tee vähän lähemmäs enää. Niin. Mitä vaan tee? Tuommoista hoppaa. Vähän pääpanna, niin näistä vähän pää. Eli uusi paikka. Et kyllä etään. Hei sisään. Ota vaan ihan pittu lapio vaan. Sitten tähän. Iso lapio ei ihan. Ehkä tarttu. Noin molemmat. Vittulapiot tuosta. Mennään. Hyödytetään. No niin, katsotaan tuossa mitään. Tätä katsotaan tällä laitteella ennen kuin katsotaan taivaalle. Tuosta voi olla, että ei oo. Tää lamppu tätä tästä. Mä luulen, kun tätä on tätä. Tuu toi. Tää on. Ja toi. Haluan niitä, tää on möytty tätä maata. Tässä on ollut jotain, mutta se on möytty. Sus ois 15. Joo, ei. 14. Katsotaan ihan vaan. Mitä? 16, mähän nousee. 17. Tässä. Mitä on tää? Toi ei oo ihan syvällä. Että... Vois ehkä lähteä. Mutta en mä ehkä avattu se. Mutta siinä tulee iso tuoppa, en mä ehkä. Kyllä parana vaan. Mä se ei ole päällä. Paritetaan vähän. Sanotaan vielä tää alue. 17. Joo. Ei. Ei mitään. Sitten. Tämä alue tässä on ollut pentti. Taas nyt. 19. Katsotaan toi. Aina on lapio. Pieni lapio ja iso lapio. Tämä on. Noin mulla ei nyt oo tattia päällä, toi mä nyt tattu, kun mä sanon vaan. Täijäs mä lähden. Noin pitäisi toi tossa. Tietysti sitä, ei sitä maata. Tää on ihan tova tivikovaa. Tee. Jääpä niitä. Se ei oo mitään. Mitä mistä sanat se olis? Vain. Sano. Otetaan toi alue tonne. Ja nyt lähdetään. Niin jos sanoin, niin täällä ei oo mitään voi. Toi tossa. Otetaan toi. Tää on tietysti. Toi mielentiin tässä, se on, että ei oo ihan, se on yhden, ihan tietysti yhden. Se on niin tuu, tolleen, on sen pysyvyys. No, ei siellä oo mitään. Niin tossa on näin, tossa on niitä nauloja, niin. Niin täällä, tää on tuu, tää on tehty. Ei muu. Joo. Sitten toi 17. Katsotaan heti sitä tätä. Katsotaan. Mutta ei. Joo ei. Katsotaan toi lava vielä. Toi tossa. Vähän toisen perin. Vähän tossa. No mitä? Tää on hyvä vaan lauluttaa. Niin, näytä. Tuolla jotain. Siellä on oikeesti jotain. Musta tuntuu, että se on toi pohja. Tää vielä jättää. Tää lavatti sit vähän tätä. Mä toin lapio tohon. Ja valolla. Valo tohon.
on tätä. Laita päälle ja katsotaan. Ei tää itse, ei oo mitään, mutta niistä voi aina. Aina. Ihminen jos oli se paikasta. En mä tiedä, mitä täällä voisi olla. Ei pitäis tuolla, kun voisi olla, en tiedä. Joten ihan saas, jos teistä toi. Jos olit, niin ihmettelin sitä. On tää päällä, sitä ei kiinni. Nyt siellä ei oo mitään. Ei tänne ole. Katsotaanpa. Tähän se vähän on. Tuo. Tämä on siitä vähän lähemmä. Katsotaan. Siinä on mitään. Mut joo, tämmönen oli tämän mitalin varisin video. Tällä kertaa laitetaan aloituspuolet ja tänäväisellä sitten tilanne ja me näemme siellä videosta. Mitä on, että no ennen sitä tulee YouTube-video ja sitten tulee isänpäivän video, mutta ennen sitä tulee YouTube-video, en oo siis varmasti sitä video. Mutta me näemme siellä myös. Se on heppaa! Tää on loppumaikallaan, jos tyttöis pitäis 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 pitäis